Toinen kohde, Totomaatin nimikko lähtöryhmä eläimiversille 2120 metriä, enintään 14 000 euroa voittaneille, poissa numero 6 Obsession Eden. Lähtöauto on liikkeellä ja starttiin on matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja tasainen on kiihdytys lähtölohko numero 11 Granit 1 Langens Airborne kärkeen 4 Masterstroke-aria sen rinnalle. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa Langens Airborne puolustaa johtopaikan. Hylätään 11 Granit Santturaitalla pitkä laukka numero 11 juoksu on hylätty. 5 Pocket Matt toista rataa ensimmäisenä johtava seuraa 2 Amour Amigo kolmas sisällä. 3 Helen is her name, ja nyt toisesta ulkoa 4 Masterstroke-aria, 3. kierto on havittelemaan paikkaa johtava rinnalta, avauspuolikas 13,5. 1,5 kierrosta on matkaa maaliin, näin 4 Masterstroke-aria, lähdön suosikki kiertään johtavan rinnalle, näin 5 Pocket Match saa paikan toisesta ulkoa, kakkosuosikki 7 Guilty Pleasure on 3. ulkona, 4. ulkona 8 Sahara Hot Mama ja 5. ulkona 12 Estelle Nordique. Kärjessä jatkaa 1 Langens Airborne, sen takana on 2 Amour Amigo, 3 Helen is her name, 3. sisällä, 9 Limark Sevelin, 4. sisällä ja 5. sisärataa 10 Bernetta. Etusuoraan tullaan ja vauhti on nyt maltillista. 1 Langens Airborne on kärjessä ja vetää 1000 metrin väliajaksi 16.5.19 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 Masterstroke-aria puolittaa johtava rinnalla, toisessa parissa 2 Amour Amigo, 5 Pocket Matt. Sitten sisärataa kolmantena 3 Helen is her name, 7 Guilty Pleasure kolmannessa ulkona ja tallikaarteesta 7,5 metriä matkaa maaliin. 9 Limerick Sevelin sisärataa neljäntenä 4. ulkona 8 Sahara Hot Mama, jonka takaa kääntää 3. kertoon 12 Estelle Nordic, samassa 7 Guilty Pleasure myös kiriin 3. ulkoa etenee vahvasti kärki kaksikon rinnalla ja vauhti kiihtyy silmissä. Kärki troikalle kellotetaan 3. puolikas ja se mennään aikaan 17,5, mutta nyt on vauhti tapissa, kun 1 Langens Airborne johtaa 4 Masterstroke-aria prässää ja 3. näiden rinnalla hehkuttaa 7 Guilty Pleasure. 1 Langens Airborne pystyy kuitenkin sisäradan turvin vielä olemaan kärkipaikalla. 2 Amour Amigo on päässyt nostamaan toiseen ulos ja vahvasti kiri edelleen 12 Estelle Nordic. Se on 5. Nyt siirtyy kärkeen 4 Masterstroke-aria, kun 2,5 metriä matkaa maaliin ja sitä hiilostaa 7 Guilty Pleasure. Näin 1 ja 2 suosikki tulee pontevin askelin rintarinnan, kun on 100 metriä runsaat matkaa maaliin. Muut ovat jääneet. 4 Masterstroke-aria on kärjessä. 7 Guilty Pleasure haastaa rinnalla, mutta 4 Masterstroke-aria on 1. Kolmetoista viimeiset 500 metriä, 10 minuuttia 6. lähdön esittely. Viidennen lähdön voittajaksi vahvistetaan 4 Masterstroke Aria. Hannu Torvinen 15.4 oli voittoaika.
Olipahan mielenkiintoa lähdössä, jonka voitti 4 Master Stroke Aria. Tuossa ensi tahdeilla pääsitte toiseen pari ulos, mutta ette kauan viihtynyt siellä. Miksi, Hannu? No ei oo, että Korve Hannu sieltä härkki sitten vähän, että hän on saanut eteenpäin, mutta oli koko ajan tavallaan semmoinen tilanne niin kuin tiedossa, että se jossakin vaiheessa koittaa tulla sieltä ja koitetaan olla nopeampia ja kerittiin sitten kääntää siihen eteen ja ajettiin johtava rinnalle, että totta kai ei missään nimessä mielipaikka, mutta hyvin suoritti siitäkin. Ja jälleen Hannu Korpi yritti jallittaa teitä 500 ennen maalia ja tuli hirvu vauhilla rinnalle 3. No joo, että mä ehkä ootin vähän rauhallisempaa hyökkäystä, tai no ei vaisi, että kyllä mä ajattelinkin, että siellä voi tulla kova ätäkki ja Hannulla on hevoset hienossa kunnossa, että oli tiukka tilanne siellä ja saatiin puolustettua ja hevonen voitti sitten kuitenkin loppupeleissä ihan hallitusti. Niin, toi loppusodan taistelu näytti tiukalta, mutta ilmeisesti siis teillä oli koko ajan ote. No oli joo koko ajan, että hevonen tuntui, että on paljon voimia jäljellä, mutta ehkä vähän sitten tuntui, että kun oltiin niin kärjessä, niin tuntui, että hevonen luuli vähän, että homma on siinä, mutta hienosti vastasi sitten ja tosiaan niin kuin sanoin, että voitti suht helposti. Onnittelut. Kiitti. Esittäytymä saapuu viidennen lähdön. Toto 64 pelin toisen kohteen, niin Totomaatin nimikko lähdön, voittanut numero 4 Master Stroke Aria. Sen on kasvattanut Janne Ihamuotila, joka myöskin hevosen omistaa Ylöjärveltä. Juho Ihamuotila valmentaa, Eeva Pakkari hoitaa ja Hannu Torvinen täydentää hattutempun Vermonillassa. 3. voitto tälle illalle. 3. voitto tuo Master Stroke Aria, joka nappaa kauden avausvoiton ajalla 15.4. Voittajaa onnittelemassa Nordea Private Bankingista Samuli Lietepohja ja Miika Alanko. Tulojärjestys 4 Master Stroke Aria, 7 Guilty Pleasure, 12 Estelle Nordic, 4-7-12 oikea tulojärjestys. Mennään tuota tulokseen viidennestä lähdöstä. Voittaa siis 4 Master Stroke.